Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja kuten otsikosta huomaattekin, niin tällä kertaa vähän tämmönen erityyppinen video kyseessä. Eli tässä videossa unboxataan Deeper Surplus kaikuluottain, joka on ensimmäinen näitä GPSn ja Wi-Fi-yhteemme omaavia kaikuluottamia. Eli tässä ei siis mitään johtohärpäkkeitä ole sitten mukana. Itessään tästä on saatavilla se Sirplussasta vielä tämä toinenkin malli, mikä ei käsitä tätä siis Sirppiä, eli on tämmönen Pro-malli, mutta sitä ei tässä erikseen katsota läpi. Pikkusen Pro-malli on halvempi ja vähän erilaisia ominaisuuksia sisällä pitävä kaikuluotta. Langat on myöskin tuo Pro Plussa. Ruvetaan tässä seuraavaksi aukaisemaan tätä Sirp Plus-pakettia ja katsotaan, mitä tämä pitää sisällään ja mitä ominaisuuksia tässä Sirp Plussassa on. No itessään tässä pakkauksesta, niin pakkaus on tämmönen aika tyylikäs hologrammi pakkaus. Erittäin kyllä hienon näköinen, se täytyy kyllä sanoa. Sitten seuraavaksi tulee tämä seuraava paketti täältä pakkauksen sisältä. Ja tässä on itsessään, mitä tämä käsittää sisällä, niin tämä Deeper ylipäätään luottamissa näitä pystyy käyttämään ihan tässä kesäkalastuksessa ja myöskin tässä pilikinnässä. Eli tämä alue sinänsä on tosi laaja, mihin tätä voi käyttää. Täältäpä sitten aukaistaan seuraavaa laatikkoa ja tästäpä sitten esille tuleekin tämmönen näköjään jonkinnäköisessä ehkä pilikkireijässä näyttäisi olevan tämä Deeper luottain tässä. Eli kyseessä on erittäin kevyt, tämä ei paina kyllä niinku ihan oikeasti juuri mitään tämä luottain ja väriltään on tämmönen vihreä tämä. Ja täällä on itsessään tämmöiset tarrat tässä paikallaan. Ja näissä tarroissa erikseen on näköjään laitettu, että tämä ylin, mikä tässä on, niin on jos venneeseen haluaa kiinnittää tätä. Ja sitten on muuten, jos heittää, niin vähän näitä eri kulmia siis, että missä tätä pystyy käyttämään tätä luottanta. Eli tarkoittaa sitä, että tässä pakkauksessa tulee nämä kaksi ruuvia mukana, niin näitä pystyy siis kiinnittämään näihin. Tässä on kolme eri tämmöistä reikäkohtaa tässä, niin pystyy kiinnittämään johonkin näihin ja vähän sen tarkoituksen mukaan, että mihin käyttää, että jos esimerkiksi haluaa laittaa ruuvin tuonne, tästä mä voin jo näyttääkin, niin vaikka tähän periaatteessa mahdollisimman lähelle tätä keskikohtaa, niin tuo voi pyöräyttää tuohon kiinni, että tavallaan sitten jos haluaa heittää tätä kesäkalastuksessa jonnekin suuntaan, niin sitten käytännössä se tulee mahdollisimman smoothisti sitä vesirajaa pitkin, että siinä ei niin isoa heilahusta tapahdu, että jos esimerkiksi kiinnittäisi tähän yläosaan sen ruuin sitten. Tämä yläosa esimerkiksi sopii hyvinkin johonkin tämmöiseen lisävarustehommaan. Tähän on olemassa saatavilla vaikka minkä näköistä lisätarviketta, mitä Deeperin sivulta löytyy, niin pystyy sitten eri tavalla kiinnittämään tämän luottaimen sitten vaikka venneeseen. Lisätarvikkeita varten siis on osa näistä reikkiistä, mitä tässä on. Itessään tässä Deeperissä on näkyvillä tämmönen musta tiivisteosa, mikä kattaa tämän suurin piirtein puolivälikohan tässä suurin piirtein. Ja tämä lähtee itessään auki ihan tätä pyöräyttämällä tuosta suurin piirtein tuosta kumitiivisten kohdalta ottaa kiinni, niin siitä se lähtee aukeamaan. Ja aukeaa tällä tavalla ja kaksi erilaista tätä osaa tähän jääpi. Eli tämä on tämä päällysosa, niin tämä on käytännössä ihan puhtaasti muovia ja tässä ei niinku mitään semmoisia mitään ominaisuuksia tässä olekaan. Ja itessään täällä näkyy nuo kierreosat ja tuo kumikohta, mikä sitten pitää tiiviinä nimenomaan tämän kohan, koska täältä löytyy tuosta, mikä tämä valkoinen lappu
appu on siinä, että lataa niin kuin 6 kuukauden välein tätä luottainta, niin otan tuossa tuo lappu pois, niin suojaa käytännössä näitä elektroniikkaosia sitten, että tänne ei pääse vettä menemään. Eli tämähän toimii mikro USB:llä tämä lattaus tässä, ja käytännössä tämä lattaa täyteen tämän suurin piirtein oli se aika jotain 75 minuuttia, eli karkkasti 1,5 tuntia on se täytteen ladattu aika siis. Ja itsessään tilavuus tässä on 950 milliampeeria, eli kohtuu iso akku kuitenkin, ja tiipperi luppaa, että se kestää sitten sen 8 tuntia, jos GPS ei ole käytössä, ja sitten 6,5 tuntia, jos GPS on sitten päällä. Eli käytännössä itsessään tuo akun kesto-ominaisuus on tässä kyllä ihan kohtuu pitkä, että itsessään ehkä ominaisuudet sitten tulee ehkä siitä vasta, että miten puhelimen akku kestää, mutta siihen me voidaan palata tuossa vähän myöhemmin sitten. Mutta tässä itsessään ei muuta oo tässä kappaleessa. Laitetaan tuosta tuo diipperi kiinni, ja nimenomaan kohtuu jämäkästi pitää olla, että tuo vesi ei pääse tuosta tiivisteestä, niin kohtuu tiukasti tuo tuohon kiinni. Ja mitä muuta tästä pakkauksesta löytyy? Oli nuo 2 ruuviossaa, ja katsotaan missä tämä seuraavaksi auki, ja tuolta nousi näköjään seuraava pakkaus. Ja täältäpä sitten löytyy tuohon diipperille suojapussia. Elikkä tämän näköinen pussukka kyseessä siis. Ja tämä on kyllä tarkoitettu varmastikin tuota ihan suojaamatta diipperiä, jos sitä vaikka kannettaa jossain, niin ettei pääse kolhiintumaan sitten. Ja tässä on erikseen tämmönen klipsijuttu, että voi laittaa kiinni vaikka johonkin sitten, jos sitä kantelee, esimerkiksi johonkin vyönsolokkeen. Ja tuostapa laitetaan möllykkä sisään. Tämä vähän vaikuttaa, että mä olisin ottaa neopreenia tämä. Ihan jämäkästi tehty pussukka kaiken kaikkiaan vaikuttaisi olevan. Ja ihan erittäin kätevä, jos miettii, kun tämä kulettelee jossain niin, että pysyy varmasti sitten ehjänä ja kätevästi mukana sitten. Sen näköinen on tuo sitten. Ja seuraavaksi täältä sitten pitäisi löytyä tuota se mikro USB-laturi, eli tuolta aukastaan seuraava lokerikko, ja täältäpä sitten yritetään saada tuo mikro USB-laturi esille. Sieltä se on tulolla. Noin, sieltäpä lähti. Eli mikro USB-johto siis mukana täällä on, ja tosiaan niin kuin aikaisemmin näytinkin, niin missä lattausportti on, niin siihen kohta tulee tuo sitten kiinni. Eli pakkaus siis sisältää nyt tämä diipper, tämmöisen suojapussin ja sitten sen laturin johon ja itsessään tämän diipper-laitteen. Ja sitten ne pari ruuvia, mitkä oli täällä. Ja lisäksi sitten täällä oli mukana näitä ohjekirjoja, ja että miten tätä käytetään ja miten tätä liitetään tuohon puhelimeen sitten. Ja tässä oli erikseen tämmönen olemassa, että pystyy luottamaan noita eri vesistöjä ja siitä sitten saamaan tietoa, että minkälaista syvyyskäyrää, ja tekemään niin sanotusti omaa karttaa sitten niissä syvyyskäyristä. Että oikein voisi sanoa, että tämän hintaluokan laitteessa niin erittäin paljon kattaa sisällään sitten ominaisuuksia tämä laite. Ja Deeper luppaa, että tässä tämä kantama, että jos tätä lähtee vaikka heittämään esimerkiksi virvelijällä, niin 100 metriä pitäisi olla se
kantamaan sitten, että vielä sitä signaalia piirittää. Eli jos paikka se pitää, niin erittäin pitkä kantamaan matka on siinä. Ja lisäksi mitä sitten Dipperin sivuilla oli mainittu, niin oli, että 15 senttiä riittää, että laite lähtee sitten piirtämään tätä luottamaan tätä alla olevaa sitten pohjaa, ja 100 metriä saakka riittää sitten tämä luottaussyvyys tässä laitteessa. Ja tämä SIRP-ominaisuus itsessään, että mitä tämä tarkoittaa, niin tämä SIRP itsessään on näitä uudenaikaisia luottaustekniikoita, mitä on siis markkinoille lähtenyt tulemaan, ja se tarkoittaa sitä, että normaali tämmöinen perinteinen luottain, niin lähettää yhden taajuuspulssin aina kerrallaan sitten pohjaan, mutta tässä SIRPissä se lähettää useita eri taajuuksia, ja se sitten muodostaa semmoisen tarkemman kuvan siitä luodattavasta alueesta. Eli saapi tarkempaa kuvaa siitä luodattavasta kohteesta. Ja itsessään kun tämän laittaa niin kuin tuohon vaikka pilkkireikkä esimerkiksi kellumaan, niin se on semmoinen kartionmuotoinen alue, mitä se lähtee kartoittamaan siitä, ja se heijastaa sitten takaisinpäin sitä, että mitä kaikkea siellä on sitten siinä, mitä kaikkeessa taajuuksessa on saanut sitten tulemaan, ja se tulee sitten puhelimeen se tieto sitten siitä, ja ihminen sitten lukee sitä luodattua tietoa siitä. Ja seuraavaksi poikkeastaan, kun nyt on käyty tämä pakkauksen sisältö läpi, eli niin sanotusti tämä unboxausvaihe, niin seuraavaksi voitaisiin katsoa tuota puhelinhommaa ja miten tämä toimii sitten. Itessään nyt, koska tässä tämähän toimii sillä tavalla, että kun tämä laittaa veteen, niin silloin tämä pystyy kokeilemaan sitä luottausta, että silloin tämä on niin kuin toiminnassa. Toinen vaihtoehto on sillä tavalla yhdistää puhelimeen, että tämä on lattuussa. Joten periaatteessa tässä videossa, kun nyt ei tuossa vesistöllä olla, niin voitaisiin tehdä sillä tavalla, että laitetaan tämä tässä lattuuseen ja nähdään vähän, että miten tämä yhdistäminen tässä toimii. Pyörätetään tuosta laturin johtoa irti ja käytetään lattuussa, niin nähdään vähän, että mitä tässä tapahtuu. Tässä itessään käytä ihan varavirta läheitä, niin saadaan tällä demonstroitua tätä, että mitä tässä tapahtuu. Eli ei muuta kuin USB-portti, laitetaan tuosta tuo johtopaikalleen, katsotaan, että tullut oikein päin. Noin, se sinne meni tuossa virta päälle. Eli tällä hetkellä tämä vilkuttaa tämä laite keltaista valoa, eli tarkoittaa, että lattaus vähän on menossa, ja nyt se näköjään vaihtuu jo vihreässä, eli ilmoittaa, että akku on tällä hetkellä täytteen ladattu. Itessään tämä on kaiken kaikkiaan miettinyt erittäin nopea tämä lattaus, jos tämä 1,5 tuntia riittää tämä täytteen lattaa, niin varsin nopea lattaus tässä on. Itessään sitten tarvittaan älypuhelin tähän tosiaan tähän käyttöön, eli millä tavalla me saadaan tämä liitettyä sitten tuohon tai yhdistettyä nämä laitteet, niin tarvittaan tosiaan sovellus siihen, eli mennään Play-kauppaan ja sieltä ladataan tuo Deeper-sovellus. Sitten kun rekisteröinti on tehty ja otetaan tämä sovellus käyttöön, niin yhdistetään Wi-Fi-verkolla tämä laite sitten tuohon kaikuluottaimeen. Eli tuolla näkyy tuommoinen yhdistä painamalla kohta tuolla vihreällä ja siitä saadaan yhdistettyä tämä. Ja tässä pitää se muistaa, että puhelimeen tuo langaton verkko on päällä. Eli jos sitä suoraan ei tuo puhelin niin kuin automaattisesti tuosta yhdistä painikkeesta niin kun laitaa sitä päälle, niin se pitää muistaa erikseen sitten sitä langattomasta asetuksesta laittaa päälle. Ja itessään tuo yhdistäminen niin tapahtuu kyllä erittäin näppärästi, eli pelkästään tuolla yhdistä napilla tämä niin kun löytää tämän käytännössä suoraan. Eli se kysyy suoraan tuosta yhdistä Deeper-luottaimeen. Eli erittäin
paljon positiivista plussaa kyllä antaisin tästä yhdistämisvaiheesta, eli erittäin simppeli. Tässä ei tarvita kyllä mitään semmoista ihmeellistä säätämistä, että tämän sopii yhdistetty. Että ainakin mulla tämä sujuu aivan mahdottoman helposti, että ei ollut mitään hankaluuksia kyllä tässä vaiheessa. Siitäpä sitten vaan valittaan sitten tuo yhdistä painike ja sittenpä se onkin jo yhdistänyt tuon. Ja tässä tällä hetkellä näytöllä näkyy nuo ladataan kohta ja siellä näkyy sitten puhelimen näitä akkuvarausta ja että kuinka paljon tuossa itsessään laitteessa on tällä hetkellä akkua. Itsessään tarkemmin katsotaan sitten, kun mennään pilkkijäille sitten, niin tarkemmin tätä sovellusta, että mitä se näyttää ja vähän, että miten se toimii. Mutta tässä oli oikeastaan tämmöinen kattaus tästä, että mitä kaikkea tämä itsessään pakkaus pitää sisällä ja mitä ominaisuuksia tässä on. Ja oikeastaan kun miettii tätä laitetta, niin vaikka tätä käyttökokemusta tästä ei vielä olekaan, että meillä sinänsä on näistä perinteisistä, mitä käytetään, missä akkua kannattaa erikseen mukana, niin tämä helppous tässä ehkä on se, että tässä ei tarvitse mitään akkuja raata mukana, eli tässä on tämä kevyt laite vaan ja tarvitaan puhelin. Sinänsä erittäin yksinkertaista ja kevyyttä kantaa mukana. Sitten lisäksi ehkä talvella aika usein tulee ongelmaksi se, että kun kalla lähtee nostamaan, niin se anturi, mikä siellä veessä on, jos sillä ei ole omaa reikkää näissä perinteisissä luottamissa, niin se helposti sotkeentuu siihen, sitten siihen luottamin johtoon ja pahimmassa tapauksessa sitten kalaa pääsee karkkuun. Eli tässä on se hyvä puoli, että tämä vaan kelluu siinä pilkkireijän pinnalla ja sitten jos kalaa tulee, niin tämäpä väistää tämä pallukka automaattisesti sitä kallaa sitten. Mutta heti kun jäät on tarpeeksi vahvat ja turvalliset, niin ruvetaan siellä käymään. Tällä hetkellä oli polvioperaatio, niin tällä hetkellä vähän vaikuttanut videoiden tekoonkin tämä, että ei ole vielä pystynyt liikkumaan sillä tavalla niin kuin pitäisi, eli ei ole oikein päässyt vielä harrastuksen pariin niin sanotusti täysillä, mutta tässä piakkoon kun kuntoutta on, niin uutta videoa tässä heti tehdään toki. Mutta laittakaahan tuonne alapuolelle kommenttia vähän, että onko kokemusta tästä Deeperistä ja minkälainen oli tämä kattaus tässä. Ja Deeperin sivulla itsessään lukee lisää tästä luottaimesta. Ja tällä hetkellähän siinä on menossa tämmöinen joku kampanja, että 50€ alennusta tästä Sir Plus-mallista ja 50€ alennusta tästä Pro-mallista. Eli kampanja, jos haluatte hyödyntää, niin tällä hetkellä on siitä vähän halvemmat hinnat sitten. Mutta ei muuta kuin laittakaahan peukkoa, jos tykkäsitte videosta ja kanavaa tilluussa, jos sisältö kiinnostaa. Me nähdään sitten seuraavan jakson parissa. Se on moro!